Juuri olen saapunut Malagan sairaalasta leikkauksesta. Nyt lähden tästä ottamaan yhden viskin tai rommin tai jonkun, en tiedä minkä, anisviinaa, jotain. Tosiaan se patti, mikä mulla oli tässä rinnassa, niin laitetaan tuon ovi kiinni toi. No eipä se nyt paljon auttanut. Tosiaan se patti, mikä mulla oli tässä rinnassa, niin se leikattiin nytte. Ja kirvelee. Ja voin sanoa, että leikkaus sattui niin saatanasti. Mulla ei ole ikinä ollut näin kivuliasta lääkärikäyntiä minkään asian suhteen. Ei mitkään hampaitten irrottamiset tai mitkään, ne ei ole niinku mitään tähän verrattuun. Mä varmaan tossa Illemalla sit kerron vähän tarkemmin. Mä lähden nyt käymään apteekissa, mun pitää kysyä sieltä noi lääkkeet, jotain kipulääkkeet ne antoi sieltä. Ja avohaava. Sitä ei ommeltu umpeen ollenkaan. Siinä on nyt vaan, se on siis iso haava tossa, ei mikään neulanpistos, vaan ihan sieltä kaiveltiin kyllä niin saatanasti ja sattui aivan saatanasti koko ajan. Puudutuksenkin laitto, mutta ei niinku, ihan sama laittoko vai ei. Sattu saatanasti. Mä lähden nyt sinne apteekkiin. Vissiin joku sähköinen resepti, kun ei tossa lapussa mitään. Siinä joku hoito-ohjeet, tai noi jotkut hoito-ohjeet, mitä se, tai jotkut tollaset, siis mikä paperi, mitä on tehty ja näin poispäin. Mun pitää joka päivä käydä viikon ajan, viikosta 2, joka päivä käydä tuossa terveyskeskuksessa putsauttamassa tää haava. Huominen käynti voi olla aika kivulias. Mutta jatketaan kohta. Mä lähden nyt käymään siellä apteekissa ja ottamassa yhden ennakoivan rommikolan tai rommi Fanta limonilla, koska sairaala oli täynnä tietenkin kaikenlaisia flunssapotilaita. Mä oon just parantunut flunssasta, jonka mä viime kerralla sain sairaalasta. Vaikka minulla oli maski päässä, sain silti tartunnan. Joo, nytkin oli maski päässä ja näin, mutta siellä on tosiaan maskipakko Malagan sairaaloissa. Mulla on muuten tähänkin liittyen niin yksi käsittämätön tarina tältä sairaalareissulta. Huhhuh. No, mut mä kerron näistä nyt sit myöhemmin. Niilo syö tossa taustalla. Kuuluu hirveä. No niin, tosiaan nyt on rommi limonilla käyty, eli rommia Fanta limonilla. Kannattaa testata. Piti käydä yksi rommi ottamassa tässä, että jos on jotain sairaalabakteeria nyt saatu, niin. No, tosiaan haava on nyt, tai patti on nyt leikattu. Kyllähän oli kokemus mistä sä aloittais? Mä aloitan nyt siitä. Malagan sairaaloissahan on nyt maskipakko. Jonkun flunssan takia. Itsellänikin oli siis maski. Ei siinä mitään. Mutta olin siinä käytävällä sitten odottelin ja siihen tuotiin sitten sellainen joku 8-90 mummo sairaalasängyssä. Tämmöinen, mitä työnnellään siellä renkailla. Sellainen sänky, potilassänky. Ja se tuotiin siihen käytävälle, siihen käytävän viereen tai käytävän reunalle siihen mun viereen. Ja kattelin, että mummo siinä hengittelee on sellainen nopea hengitys ja aika huonovointisen oloinen näytti olevan vähän. En tiedä oliko flunssaa sitten vai. Sillä oli tämmönen
happinaamari naamalle laitettu. Eli sellainen läpinäkyvä happinaamari, jossa on sitten semmonen happipussi siinä päässä. Ja sitten siinä oli niinku happiletku, mikä meni siellä sängyn alla, oli sitten tämmönen happipullo. Et saa niinku lisähappea. Vartin se siinä varmaan oli ja makoili siinä. Ja sitten tuli lääkäri ja niin se laittoi sen happinaamarin päälle maskin sille mummolle. En tiedä mitä kukakin ajattelee, mutta ajatelkaa nyt mitä ajattelette, mutta on niin kuin jotenkin on niin kuin vähän huvittavan näköistä. Että jos on maskipakko, niin on maskipakko. Minkäs teet? No, ei siinä mitään. Mä odottelin siellä itse jonkun 3 tuntia. Siellä oli taas homma vähän sekaisin, mutta ei se mitään. Mä pääsin lääkärin vastaanotolle ja nyt ne sitten päätti, että tää leikataan. Ja mä menin sitten odottelemaan uudestaan sinne. Joku tunnin verran vielä odottelin sitten lisää siinä ja tuli mun vuoro. Siinä on sellainen nuori likka. Tai no ei se nuori enää ollut, joku varmaan mun ikäinen, mutta hyvin semmonen tomera, jämpti, asiallisen oloinen kirurgi vai mikä lääkäri, miksikä se nyt sanotaan. Ja se sanoi, että joo, tos noin, että käy tuohon sängylle ja että sut leikataan toi noin, että laitetaan ensin puudutuspiikki, se sattuu, mutta sen jälkeen ei satu, leikataan se haava auki ja putsataan se ja diipadaapa. Ja että haava on jätettävä avonaiseksi, sitä ei tikata kiinni millään tavalla, ei liimata kiinni, ei mitään. Se jätetään avonaiseksi ja sitten mun on käytävä joka päivä terveyskeskuksessa putsattavana. Sitä putsataan joka päivä, laitetaan uudet laastarit. No ei siinä, mä ajattelin, että no ei kai nyt puudutus, se nyt sattuu sen mitä nyt piikki sattuu ja no eipä. Kirvely oli niin älytöntä, että se kirvelykipu, aivan tajuton. Ei pystynyt olemaan hiljaa. Mä siis ihan härmän kielellä kirosin. Vittu saatanaa tuli niin saatanasti sieltä. Olin silleen, että vittu saatana, ai. Kirveli ihan perkeleesti se puudutus. No sit mä ajattelin, että no mä kestän tän. Et sit kun siinä on puudutus, niin eihän se satu enää ollenkaan. Et kun siinä on puudutus, niin mä en tunne sit kirvelyä enkä mitään muutakaan. No enpä. Kirvely jatkui. Se sanoi, että nyt tämän puudutuksen jälkeen me pitää odottaa vähän aikaa, että se alkaa vaikuttaa. No meni ehkä 20 sekuntia. Se on siinä mun mahan päällä jo veitsi kädessä silleen, että no niin, ootsi valmis? Mä silleen, että no, eikö mä pitänyt odottaa vähän, että minua ainakin kirvelee ihan saatanasti vielä, mut anna nyt sit mennä. Mä ajattelin, että no jos se viilto yhtään sattuu, niin sit mä vihellän pelin poikki, että hei venaas vähän, että annetaanko vähän aikaa vaikuttaa. Mutta ei se viilto sattunut yhtään, en tuntenut ollenkaan sit viiltoa. Sit se sanoi, että no niin se on auki, mutta se kirvely ja se kipu koko sen operaation ajan oli aivan valtava. Se paineli sitä. Mä en tiedä, laittoiko se jotain suolavettähän, se laittoi, se huuhteli sen moneen kertaa sillä vedellä. Ihan tajuton kirvely ja kipu. Aivan, siis mä purin hampaita ja kädet nyrkissä siinä yritin vaan olla ja sietää sitä. Sitä vittu saatanaa tuli edelleen koko ajan. Ei vaan pystynyt, mä olin silleen, että vittu. Lääkäri oli siinä vaan, että joo, koita kestää vielä vähän, että putsaillaan ja huuhellaan. Tunsin, kun kylestä valui tuolta noin nesteet vaan kylkeä pitkin. Ja oli aivan tajuttoman kivulias kokemus. Mutta se on putsattu ja varmasti hyvin putsattu. Luotan siihen ja nyt tää tietysti huolettaa tietenkin avohaava tässä näin, että ja mulla on sellainen iso laastarilappu tässä näin. Se ei leikannut mun rintakarvoja, mulla on kuitenkin rintakarvaa jonkun verran, että mä ajattelin, että se olisi niinku ajanut sen karvotuksen siitä, mutta ei ollenkaan. Ja
siihen päälle nyt sit vaan se tarra, niin huomenna kun mä menen putsauttamaan tätä, niin se on sit taas kiva kun revitään karvat teippien mukana, niin sen haavakivun lisäksi vielä, niin voi olla huomenna aika kivulias käynti. Mutta se on nyt hoidettu ja hyvä niin. Vähän helpotti oloa, niin kuin ressiä ja kaikkea tällaista. Mutta toivotaan nyt, että ei tule mitään verenmyrkytystä, etten mä kuole ja näin poispäin. Toivotaan, että kaikki menee niin siltä osin hyvin. Et verenmyrkytyshän tässä on tietysti riskinä, että sit lähtee henki hyvin nopeasti, että ihan muutamassa tunnissa. Niin. Mutta toivotaan, ettei niin käy. Ja näin poispäin, että mulla on kipulääkkeet tuohon määrättiin. Mikäs se oli? Dexketoprofeeni. Ja kun mä sanoin, että mulla on noita suolisto-ongelmia, divertikuliitti, niin ne määräsit Omeprazoli, suoliston vatsansuojalääkettä, mä en tiedä. Täytyy nyt katsoa vähän mikä toi dexketoprofeeni on, mulla ei ennen tollasta ollut, että täytyy vähän tutkia mikä lääke se on. Et on mulla tossa nyt tietysti parasetamolia ja ibuprofeenia, mutta en tiedä paljon ne sitä auttaa, mutta täytyy nyt katsoa. Tietysti mähän syön mahdollisimman vähän aina lääkkeitä, että sit vasta kun oikeesti tarvii, niin syön lääkkeitä, mutta kyllä mä luulen, että tässä pitää illaksi yöksi ottaa joku kipulääke ainakin. Että joka tapauksessa homma on nyt hoidossa ja hyvä niin ja toivon itselleni pikaista paranemista. Mutta tällaiset terveiset, että ääni on nyt vähän maassa jostain syystä. Varmaan sen takia, kun on joutunut sen saatanan maskiin hengittelemään vittu monta tuntia, niin sehän nyt ei tee terveydelle yhtään hyväksi. Että ihan naurettavaa touhua. Kun ei sille estetä yhtään mitään, se on ihan faktatietoa. Jotain nyt, ettei tule mitään uutta vitun flunssaa tuolta sairaalasta. Siellä oltiin taas sillit suolas. Ei minkäänlaista ilmanvaihtoa, täysin seisova ilma siellä. Me ajattelin, että tosta saisi ikkunan auki, mutta ikkunatkin oli lukossa, että ei niinku. Että jos oikeasti haluttaisiin niinku jotain tauteja välttää leviämistä, niin toi toiminta ei todellakaan olisi tollasta, mitä se tuolla on. Et yritetään mukamas välttää jotain tautien leviämistä tollasella toiminnalla sairaaloissa. Laitetaan kaikki sillit suolaa sinne, ei minkäänlaista ilmanvaihtoa. Ja toivotaan, että ei tästä nyt tule mitään sen enempää. En tiedä, pitäisikö tilata pizza. Ja ei muuta kuin hyvää uutta vuotta kaikille. Pientä paukuttelua täällä, mutta eipä se enää. Se ilotulitukset täällä kestää Espanjassa semmoisen vartin verran. Sitten tää hiljenee. Ei täällä ole enää mitään. Tossakin tuli toi porukka. Joku perhe. Tuolla autolla paukuttelemaan tohon noin. Niillä oli muutama tollaan patteri tossa noin. Sinne sen ampui ja that's it. Eipä ihan kuollutta. Tää on espanjalainen uusi vuosi, ei täällä niinku.
ei täällä oo niinku mitään kaupungeissa, että ne on sit tuolla rannoilla on porukka vetää niitä viinirypäleitä naamariinsa ja siellä rannalla ja se on niinku se niitten siinä keskiyöllä 12 yöllä tapahtuu ja that's it. Eipä tää sit oikein enää muuta tapahdu. Nyt noi korjaa noi patterit tosta pois vai mitä ne tekee? Joo, näyttää korjaavan pois. Niilokin kävi jo nukkumaan, että tämmönen tää uusi vuosi on. Itehän kävin tuolla Torremolinosin yössä vähän pienellä baarikierroksella. Muutamat drinksut siinä otin ja kebappia söin ja takoja söin. Ja mulla oli itse asiassa live-videokin. Pidin liveä tossa samalla kun kävin tuolla Torremolinosin yössä. Että jos oot kanavan tilaaja, niin ja jos sulla on kellon kuvake aktivoitu siinä, että saat ilmoitukset aina uusista videoista muista, niin sait varmaan siitä live-lähetyksestäkin ilmoituksen. Ja ehkä saatoit katsoakin live-videota, mutta tää on tässä, ei tässä mitään. Noikin lähti nyt noin paukuttelijat tosta noin näköjään pois. Ja tiedä, kun toinen auto sieltä nyt tulee, en tiedä mikä auto toi nyt on, mutta tää on tämmönen tää Espanjan uusi vuosi. Eipä täällä mitään erikoista. Etten sanois jopa, että aavistuksen jopa kuollutta. Täällä on vietetty erittäinkin seesteistä aikaa Espanjassa, Espanjan aurinkorannikolla, jossa on viime aikoina sadellut vettä jonkin verran. On kyllä väliin mahtunut aurinkoisiakin päiviä, että akut latautuu kyllä hyvin, mutta vettä on tullut aika ajoin aika isojakin määriä. Täällä on näitä varoituksia pompahdellut puhelimiin, hätävaroituksia kovista myrskyistä ja tulvavaaroista. Mä oon ite ollut nyt jo varmaan 2 viikkoa tässä samalla parkkipaikalla Torremolinosissa. Tässä on kaupat lähellä. Paikka ei kyllä sinänsä ole mitenkään kaunis eikä viehättävä missään määrin, mutta hyvä parkki kuluttaa vaan aikaa. Mä oon tosiaan haavaa tässä nyt viikon verran parannellut ja se flunssakin mikä mulla oli silloin, niin se on helpottanut. Se ei kovin paha ollutkaan. Mutta tätä haavaa nyt tässä parannellut. Niin ihan hyvä olla paikallaan ja on nuo kaupat tossa kuitenkin vieressä sitten. Niin. Mutta välillä kyllä tää sää menee aika synkäksi ja sateiseksi ja näin, mutta minkäs teet? Lämpötilat on pysynyt ihan siinä 10 asteen paremmaa puolella, että ei ole kovin kylmiä päiviä ollut. Ja sadepäiväthän on sinänsä aika lämpimiä, että se saderintama tuo vähän lämpöä aina mukanaan kuitenkin. Että. Mutta tässä sitä aikaa kulutetaan ja tulevaisuuden suunnitelmia suunnitellaan. Että tulevaisuudesta en tiedä ensi kesä ja ensi talvi mitä tulee tehtyä, mutta mä oon vähän miettinyt, että pitäisköhän Hymeri laittaa myyntiin kuitenkin keväällä.
Et nyt jos siellä on joku, joka on autoa etsinyt, niin tässä olisi läpikäyty auto. Jos mä tän nyt sit myyn, niin pistä viestiä, niin katsotaan, mutta ihan muutamalla tonnillahan tää ei lähde, koska tää on täysin läpikäyty ja tässä on hyvät sähköt ja systeemit, että sinänsä, mutta katsotaan mitä se tulevaisuus tuo tullessaan.